Mä tulin metsään keräämään vähän sieniä. Ja sitten mä kerään tämmöisiä saniaisin lehtiä. Mä käytän näitä paljon mun päiväkirjan koristamiseen ja sitten johonkin kutsukorttiin ja niihin. Niin mä kerään näitä pieniä. Nämä on vähän helpompia käyttää. Kohta ne kasvaa jo niin isoksi, niin sitten niitä ei enää voi. Tosi paljon on löytynyt mustikoita ja sitten löytyi hillaakin, mutta sieniä en ole vielä tästä metsästä löytänyt. Mulla on se yksi vakio metsä, missä mä yleensä käyn sienessä, niin ehkä mun pitää nyt mennä sinne. Take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. Above me.